Tervehdys kaikille, minä olen Blizzard Skogenpanon, tervetuloa Raymanin pariin. Ja viime kerralla mentiin Bongo Hillsi, mutta nyt kun meikänen käytti tämän passwordinsa tässä, niin kävi semmonen juttu, että Bongo Hillsin kaikki progressi, kaikki häkit hävisi. Nyt vähän ketuttaa sellainen, mutta onneksi kun meikän yritti kuvata tässä alkuperäistä nelosjaksoa, niin se seifaili korruptoitus. Ja mä onnistuin vetämään sen kentän läpi. Oikeastaan menin Allegro Prestoon, ja sit mä otin Blue Mountainsin ekan levelin, missä mikä on siis tämän päivän juoni. Eli mennään Allegro Prestoon, sit eka leveli Blue Mountainsista. Niin sit mä sain sen passwordin ylös, niin mä kokeilen, että jos silloin saatais Bongo Hillsin progressi takaisin, koska muuten meikäläistä kyllä paljon viiduutaisi. Mutta nyt aloitamme seuraavan paikan nimeltä Allegro Presto. Allegro presto siis on semmoinen musiikallinen termi, joka tarkoittaa siis nopeaa tempoa periaatteessa, että siihen sellaista tempoa on tänään luvassa. Ja toivon, että tänään tämä tuleva nelosjakso, eli tämä tässä ei tule olemaan mikään suuri ongelma, ellei minä maagisesti osu tuohon paluukylttiin, mistä joutuisin lähtemään takaisin. Miksi mä en nyt pääse mihinkään? Okei, loistavaa. Tosiaankin tämä alkukenttä tässä on hyvin liukas ja tästä matkan varrelta on hyvä nämä häkit sitten myöskin kerätä. Mikäli vauhtia on tarpeeksi. Musta tuntuu, että tuolla häkki tulee, jos otetaan vähän enemmän vauhtia. Katsotaan. Ei, se oli ihan pelkkää potaskaa. Pelkkää potaskapuhetta. Tosiaankin viime kerralla Bongo Hillsia aloitettiin vihdoinkin Elgatolla nämä kuvaukset. About the damn time niin sanotusti. Ja nyt täältä pitäisi eka häkki saada. Kyllä. Häkki numero 1 Allegro Presto levelistä. Tosiaankin tässä loikataan tässä jaksossa nyt Blue Mountainsin puolelle, koska haluan helpottaa mun pelietenemistä, kun saadaan toi juoksu poveruppi. Meneekö se nyt? Noin. Meikäläinen pahoittelee vielä kertaa taustaa, niin tuolla on tällä hetkellä nuorin pikkusisko ikä 1V, niin on kipeä at the moment, niin jos hänen itkunsa kuuluu videolle, niin sitten se on ihan, että voi, minä en siihen voi vaikuttaa. Tuolta saa häki, mutta juoksuvoimalla sen saa. Joten se meidän täytyy nyt unohtaa, koska me emme sitä näistä speedeistä tule saamaan. Eikä nyrkin range ole niin iso. Mutta jatkamme eteenpäin ja maali olikin tässä. Ja leveli, segmentti se Allegro Prestosta on päättynyt ja seuraavaksi on tämä segmentti on pikkasen rasittava. Tästä löytyy nimittäin tämmösiä trumpetteja, jotka puhaltaa meikäläiselle vähän vauhtia. Ja sen tahtiin pitäisi hyppiä näitä platformeja. Katsotaan kuin hyvin menee tossa rekordauksessa, mikä nyt sitten sattui epäonnistu, mutta passwordia ei talteen, niin siinä näissä meni pikkainen tovi. Ei, nyt tuli liian myöhään. Uudestaan. Miksi me hyppään pois? Pitäis hypätä platformille ja takaisin. Tätä mä pelkäsinkin. Mutta nyt pitää hetkeksi nostaa tätä mikrofonia paremmin. Noin. Kikoppi. Ja takaisin. Vauhtia. Tämä on nopea tempo, niin kuin sanottaa, Allegro Presto, tempo nopea. Mulle tulee vaan mielessä Allegro Juna, tämä VRL, tämä. Ei piru vie. Ei, ja tietenkin näin käy. Noniin. Knew it. Ei tämä mene nyt kyllä yhtään hyvin. Noniin, hui liikaa vauhtia! Jarru päälle. Tässä voi käydä jotain hassustikin. Elkaton puolesta täytyy aina vähän väliä pelätä. Ui. Ja nytten
jarru pois päältä. Kuvaus. Palokuvaus. Give me that naked picture. Noniin, come on, Rayman. Mikä range on tässä röörissä? Pitääkö mun mennä täältä ja ottaa se? Come on, kuin vaikea tää on. Kiitos. Hyvin hankala ilmeisesti. Täällä ylhäällä oli muistaakseni jotain. Jos on. Jos on. Tosiaankin en tiedä mikä on teidän reaktio tästä koalition vaihtaa, siis tästä, että vaihdettiin tota noin niin takaisin tähän, vaihdettiin pleikkariversion PSX:stä. PSX:llä on toi niinku laatu on sinänsä niinku parempi ruudun kanssa, mutta kyllä mä mieluummin aidolla pelaan, koska se on... Oi, mä sain koppi! Loistavaa koppi, hyvä minä. Siinä tuli kolmas häkki, en tiedä mitä tein, mä vaan painelin nappeja, se vaan jotenkin auttoi asian. Ja nyt me laskeudutaan pilvellä, herra isä sentään, pelottaa, ja se oli siinä. Segmentti 2 Allegro Prestosta ohi, ja seuraavaksi tulee kolmas partti, joka oli muistaakseni pikkaisen hankalampi, mitä muistan. Itse asiassa on tää se, juu, tämä on se hankalampi osuus tästä levelistä. Niin tuota noin, niin tämän levelin vaikein osa on tässä. Odotas. En halua yrittää enää. Tuolla on kummiskin jotain, mitä... Tuolla on jotain, mutta annetaan sen olla, se on vaan hymypysti. Toistaiseksi luotamme, että se on vaan hymypysti. Ja nyt tulee pelottavaa juoksemista, en pidä tästä yhtään. Kiitos. Ja nytten tuolta takaa. Oi, pelottaa, toi oli liian lähellä. Ollakseen totta. Kiitos. Ja täältä pääsemme tänne ylös. Ylös. Ja täällä odottaa tuo häkki, jonka me saamme tästä. Numero 4. Kivasti tulee häkkejä. Oi luojan kiitos, että palattiin tänne. Ja sitten tulee hyvin precise jumpingia, koska tässä täytyy olla varovainen. Apua. Ui. Pelasta ihmisen. Arskan henki on kultaakin kalliimpaa nyt. Ui. Ja vauhtia liian paljon. Nytten mä muistan kusseeni tässä. Mutta ilmeisesti minä puhuin itselleni sontaa. Kaikki on hyvin. Ei, nyt tää ei oo kaikki hyvin! Ei, me oltiin ihan kentän loppupäässä. Ihan kentän loppu oli tossa äsken, että nyt kustiin pahasti, viimeiset metrit annettiin mennä niin, että se tuntui joltakin muulta. Mut nytten me ollaan fiksumpia, toivon mukaan. Meikkaa, että täällä on nyt ihan väärä musiikki soimassa, tai sitten mä kuulen vaan harhoja. Koska huomasin, että yhdessä levelissä... Oi. Mihin nää sit menee? En mä halua kokeilla, mä en halua tietää, mihin noi kaksi äsken houkuttelevan näköistä pientä pilveä menivät. En halua tietää, mikä on niiden tarina.
seuraamme näitä pilviä. Nää ei oo semmosia pilviä, mitkä katoaa koko ajan. Ja nytten tälle pilvelle, että saadaan toi kyltti. Noin. Siinä oli Allegro Presto kokonaisuudessaan tämän lainen. Ja tuliko jopa tää, ei kun hetkinen, tässä on vielä yksi segmentti. Joten puhuin potaskaa. Täällä on vielä yksi segmentti, jossa on tällaisia. Itse asiassa tässä levelissä me tavataan tämän musiikkimaan bossi. Ja hänet tunnetaan nimellä Herra Saksofoni, eli Mr. Sax. Flagged for Sexual Content tulee sitten, kun hänet haastetaan. Hän on tosiaankin pelin ainoa bossi, jota ei tarvitse haastaa, koska hänen levelistään löytää kaikki nämä häkit ilman niin kuin täytyy sen suhteen alkaa pelkäämään, niin sekin hänen levelistä ei tarvitse lähteä sellattiin. Hänen levelistään ei tarvitse lähteä haastamaan häntä sinänsä, että musta tuntuu, että nää vei mut jonnekin kauas. Tai sitten täällä ansa. This is certainly a trap, jos muistan. Ei tää ei johtanut mihinkään. Elikkä me voimme vaan jatkaa matkaa. Ei johtanut mihinkään, mutta varovainen pitää olla. Mulla on yksi heltti ja se on siitä poikki. Siitä poikki tämä peli. Ja sitten tämä kenttäalus, täällä ei ole kuvaajaa ollenkaan. Ei, nyt tuli virhe, hyppäsin. Ai. Ei voi mitään. Mut joo, tämän jälkeen aloitetaan Blue Mountains, koska sen Blue Mountainsin ekassa levelissä on ainoastaan vain yksi asia, mitä pitää tehdä. Ainoastaan vain yksi asia pitää siellä tehdä. Niin kun siellä on yksi kenttä ainoastaan, mihin voi aina mennä takaisin, mutta sen jälkeen tulee semmoinen osuus, missä ei ole mitään häkkejä, ja sielläkin kohdataan itse asiassa Blue Mountains paikan bossi, eli tässä jaksossa kohdataan kaksi maailmojensa bossia, mutta heidän bossfightinsa ovat toisissa jaksoissa. Ja Blue Mountainsin mennään ensi kerralla. Me ei jatketa Allegro Presto jälkeen olevaan levelin meiltä Gong Heights, eli gongot korkeuksissa, niihin me emme mene, koska me halutaan saada kyky juosta. Mä haluan sen takia mennä Blue Mountainsin ja sen jälkeen tulla myöhemmin takaisin tähän Bandlandin leveleihin. Ja Blue Mountains on mun lempipaikkoja, vaikka ei nyt ihan maailman helpoimmasta päästä olekaan, että mistäs tulee näitä, tuleeko näitä nuotteja vielä lisää? Mä toivon, että mä en osu yhteenkään nuottiin enää. Ja itse asiassa kohtahan taitaa tulla, siinähän on. Näitä ei tosiaankaan voi kimmottaa, mutta hän lähtee nyt pois, koska hänet on löydetty. Me näemme sinut Herra Sax vasta muutaman jakson kuluttua, ainakin jaksossa 6, mitä mä oon suunnitellut. Nyt me saadaan taas joku voima. Tähän asiat ei tule yhtään helpommiksi, mutta saat uuden voiman, joka tekee sinut vahvemmaksi. Nimittäin nyt me saamme Bethilda the Fairilta kyvyn käyttää meidän hiuksia helikopterina. Elikkä nyt voimme käyttää hiuksiamme helikopterointiin. Ja se auttaa myös oikeastaan juoksukyvyn semmoisiin kenttiin, missä mä tarvitsisin juoksukykyä myös, niin helikopterikyky on kans hyvä. Kyky juosta on tosiaankin Reimanin viimeinen asia, mitä hän oppii. Ja nyt me emme mene Gong Heightsiin. Gong Heightsista me palaamme tänne jaksossa 6. Nyt me aloitamme seuraavan paikan nimeltä Twilight Girls, eli Taivaanrannan tämmönen rotko tai vuono. Rotko. Ja siinä on Blue Mountainsin bossi Herra Stone, eli Herra Kivi. Ja tästä levelistä saa aivan pirusti näitä häkkejä. Oikeastaan me saadaan tästä levelistä 5 häkkiä, jos me ollaan oikein ripeitä.
ja se oli siinä. Tosiaankin tässä paikassa Blue Mountainsissa, eli sinisillä vuorilla, on tämmöisiä kiviolentoja, jotka heittelee tämmöisiä laavapalluroita, tämmöisiä tulisia kivipalloja, ja ne on ikonisia objekteja tässä paikassa. Blue Mountainsin levelit on musta hauskoja, henkilökohtaisia suosikkeja on tämä paikka. Twilight Gulchiin tulen aina mieluummin takaisin, jos haluan pelata peliä uudestaan, niin tää on nopea kenttä. Noin. Ensimmäinen häkki. Tästä kentästä löytyy itse asiassa yksi semmonen häkki, mikä on tosi vaikea saada, ja monet on tunnustanut sen olevan aika paha rasti. Siinä on toinen häkki, ja heti kun hypätään ylös, niin täältä löytyy saman tien toinen, kolmas häkki. Et kyllä nyt häkit tulee heti ensin melkein muutamassa ruudussa, jo saadaan kaikki häkit, ja mä oon kolmella heltillä pystyssä tällä hetkellä, että pitäisikö mun tehdä jotain. Juoksukyvyllä on vaikea tämä saada, mutta tämän suorittamisen tarvitaan ehdottomasti tuota. Ai. Tää on aika rasittavaa sitten ensimmäisellä kerralla, nimittäin sun pitää lentää koko matka tonne ja sen jälkeen sun pitää lyödä se nyrkki. Enkä vieläkään onnistunut. Ei hätää, ei mennyt siinä epäonnistuneessakaan jaksossa asiat kovin hyvin nimittäin. Noin, olipas se vaikea. Noin. Voitteko suksia kuuseen? Minua ei kiinnosta te kiviotukset yhtään. Älä sä heitä sieltä mitään. Kuole nyt. Ei saisi hypätä yli, onpa rasittavaa. Tyhmä peli. Mut joo, kun Twilight Girlsista tämä segmentin jälkeen tosiaankin kenttä päättyy ja mä haluun tämän tästä näin, niin me päästään toi helposti. Tosiaankin ykkössegmentin jälkeen tulee toi viimeinen segmentti ja sen jälkeen tää jakso on purkissa. Noin. Tiputan tänne alas, täällä on häkki. Ja noin. Neljäs cage. Viimeinen löytyy kentän päädystä. Ja seuraavaa viimeistä häkkiä me ei sitten saadakaan normaalin menoon. Nimittäin pitää juosta ja sit siitä napata toi. Mä en tiedä mikä juttu tossa oli tossa kohtaa leveliä, mutta kummiskin. Siinä on tämä heppu. Ja ilmeisesti vaan tällä tavalla se löytyi. Ja tuolta saadaan viides häkki. Ja tuota kuudetta me ei saada, koska meillä on kykyä juosta. Ja se on se tosi vaikea häkki saada. Ja nyt me jatkamme matkaa pelin loppukenttään. Viimeiseen segmenttiin. Nyt tuosta kaverista kiinni. Ja tämä levelin eka segmentti on tässä. Loistavaa. Nyt me siirrymme toiseen segmenttiin, missä tosiaankin tapaamme tämän herrakiveen. Hän nimittäin rupeaa jahtaamaan meitä tässä levelissä, joten meidän pitää päästä karkuun. Mä en halua pudota alas. Se on vaihtoehto. Enkä suostu kuolemaan tässä levelissä. Herra Stonea vastaan ei ole vaikea puka takaisin. Mä luulen, että teitä turpaan. Noin. Se on yhdestä poikki muuten nyt, koska mulla ei ole helttiä. Ja sieltä se tulee. Herra Kivi tulee sieltä jahtaa meitä. Mitä sinä teet täällä minun sinisillä vuorillani? Tämä on kiva paikka, mutta tommonen jahtaaminen ei oo kyllä yhtään kivaa. Katsotaan saako se mut kiinni vai teekö mä joku radikaalisen virheen. Musta tuntuu, että se saa mut kiinni. Se hyppäs tonne.
Ja se tuppaa joskus karjumaan itseään. Tuppaa karjumaan tässä. Mä toivon, että olisi löytynyt jotain helttiäkin. Sieltä se tulee. Saisiko pokaalia? Kiitos. Nyt on heltit täynnä. Miksi tämmöstä tulee tielle? Sitten me vähän aikaa ollaan täällä, sen jälkeen tehtiin jotain, muistaakseni, nyt toiseen suuntaan. Ja näin. Nyt se hyppää pois. Jep. Noin. Ja tämä leveli oli tässä. Tosiaankin me saatiin sopivasti tämä oppista keikkaa, meninkin puhumaan mitään. Täällä on rohvessori ampumassa. Kuole. Meinas olla lähellä. Mut joo, se oli siinä. Hihihihi. Tämä jakso on tässä. Ensi kerralla me jatketaan Blue Mountainsia eteenpäin seuraavaan leveliin, joka tottelee nimeä The Hard Rocks, eli kovat kivet. Tosiaankin me nähdään ensi kerralla seuraavana maanantaina Rayman 1 läpi pelussa. Joten se on minun puolestani. Moro. Jens.